Korona-aikana. Korona-aikana. Homma räjähti käsiin. Koronan aiheuttama. Korona. Korona-aikana. Talo meni kiinni. Mikä niin kuin sysäsi varmaan tämän niin kuin lopullisesti liikenteeseen oli korona. Että silloin oli pakko niin kuin ruveta tekemään hommia etänä. Maanantaina meni tilat kiinni, niin torstaina aukesi meidän Discordin verkkonuorisotila. Se oli aika nopea. Meillä oli siis edeltävällä viikolla keskustelut, että pitäisi tehdä se valmiiksi. Ja sitten se tehtiin valmiiksi, koska korona. Ja, niin. Ja tämä näkyy myös Keski-Suomen tilastoissa. Oli hurjaa, että en tiedä voisiko sanoa sai kokea, joutu kokea sen, näin se pitää ehkä sanoa. Mutta siitä oli jotain hyötyäkin. Siitä oli se hyöty, että me kaikki jouduttiin ja päästiin kouluttautumaan digitaaliseen nuorten kohtaamisalustaan paremmin. Siellä puhuttiin monella eri puhekanavalla ja pelattiin monenlaisia pelejä. Me opittiin yhdessä nuorten kanssa. Se oli mun mielestä se tärkein juttu siinä, että siellä oli myös nuoria, jotka ei ollut ikinä käyneet sillä areenalla. Ja nyt se on, siitä oli se hyöty, että Discord on säilynyt meidän yhtenä työmuotona. Se on meidän verkkonuorisotilaa. Mutta mun mielestä meillä työntekijät oli tosi innokkaita ja semmoinen asennoituminen siihen oli se, että nyt me otetaan tämä käyttöön ja me osataan tämä ja me halutaan tarjota nuorille. Jep. Tällaista toimintaa, että me ei haluta lakkauttaa meidän työntekoa ja meidän niitä kohtaamisia nuorten kanssa siihen, että me ei päästä kasvokkain kohtaamaan. Monessa kunnassa toiminta siirtyi Discordiin. Kokemukset siitä vaihtelivat alueittain ja resursseittain. Huomattiin, että paljon se vaatii myös sitä, että työntekijän pitää olla niin kuin tommoselle vihkiytynyt entuudestaan. Että jos on ollut vähän semmoista vanhan liiton meininkiä, että niin se semmoinen voi, uudet tuommoiset alustat ja tuommoiset voi olla vaikea ottaa haltuun. Että. Ja minäkin digisauruksena, eli silloin Kivijärvelle menin keväällä 2021 töihin, niin silloin olen ensimmäistä kertaa käyttänyt Facebookia, Instagramia, Vilmaa ja myös tätä Discordia. Mutta sieltä tavoitin silloin nuoria myöskin. Jos ei sitä koronaa olisi tullut, niin tämä kehitystä, sanotaan itseni ikäisten kohdalla tai ylipäätään kunnan nuorisotyön kohdalla, niin olisi ollut kyllä tässä digitaalisuudessa niin paljon hitaampaa. Et se Discord oli meillä tosi, tosi heikoissa kantimissa kyllä. Ja pidettiin siis päivystyksiä, mutta en kokenut ainakaan itse, että se oli niinku työajan väärti siellä päässä päivystyminen. Mutta todennäköisesti jos Jere olisi ollut silloin meillä remmissä, Jerellä on niinku entuudestaan vähän vankempi osaaminen ja tietotaito siinä, niin varmasti oltaisiin saatu paljon enemmän just siihen niin kuin silloin korona-aikana irti. Ehkä vähän yllätti, että miten kovan suosion se sitten sai. Et, niin aluksi. Et alku oli aika haipakkaa, että niin kuin olisi saanut olla, vaikka saatiin heitettyä melkein kaikki nuorisotyön henkilötyövuodet sinne, niin silti olisi saanut olla enemmän porukkaa. Et, illan aikana saattoi olla 70-140 niin kuin ihmistä, kenen kanssa keskustellaan ja ne on kanavilla koko ajan ja tehdään, touhutaan. Ja aluksi hieman kaaosta, mutta sitten kuitenkin niin hyvä toimintatapa, että me ollaan jatkettu sitä. Kyllä. Haluttu jatkaa sitä vielä niin kuin senkin jälkeen, kun ollaan voitu palata kasvokkaiseen toimintaan. Kun kaikki meni sulkuun, niin sit se Discord oli niinku ehkä merkityksellinen. Mutta loppupelissä meillähän kävi niin, että se Discord niinku aika nopeasti niinku sitten sieltä, niinku, ei siellä ollut hirveästi kävijöitä. Eli sitten tuli vaan sitä palautetta, että he toivovat, että päästään niinku live-tapaamiseen. Mutta se mitä tapahtui silloin tuon koronan aikana, oli se, että meidän työntekijöiden oli pakko lähteä miettimään, että mitä kaikkea se digitaalinen nuorisotyö voi olla, koska meillä ei ollut muita työkaluja silloin.